Sinnepä se potila. Joo, eli tosiaankin paukuttaa tuo tela. On typpäkkö se tuolla vetorattaalla sitten? Se olisi tuo tela kulunut. Minä nyt yritän sillä, että minä nostan sitä vähän ilmaan ja pyörittelen. Ja sitten ilmassa ollessa, niin yritän sitä kiristää tuolla. En yhtä tiedä, pellokko tuossa tuo kiristys. En ole kokeillut, ei ole tarvinnut, tai en ole kiristänyt sitä. Mä ensin kokeilen sitä pyörittelen. Ja sitten tämä etupihan, niin no en tiedä. Minä koitan vähän kiristää, jos on pelloa tuo kiristyssysti. Paskastakki akku loppu. Minä. Näkyhän tänne mitään. Näkyhän tänne mitään.
nauloa, saatanan paska muistana ottaa tuossa näkin tuon. Ja se on täynnä pasko, se on varmasti. Varmasti on täynnä pasko, ihan on. Kylmin pielys vuotteisiin painos. Perru, pillu. Mä selvitin sonta, en muistanut tuohon tuota nauloa olisi. Perkele. Käyvä terävä piikki. No. Taja pelata nämä. Kyllä ne on männä rasva. Pitäis olla se koplerpäinen se. Saatko se viet? Ei mene. Tällä ainakaan mene. Tässä koplerpäinen hakke se. Menisikö sillä sen kumman? Perkele. Pitäisikö se laskea tuo alas? Onko se niin raskas tuo tela, jotta se... Pääset saatanaan. Mitenkä pesittää? Miltä se nyt? Että se ei toimi tuo Veikko, pahoin tuo kiristys. Nyt on tämä koppler piässä, rohkeutta mennä sen kumman. Sen kummammin, sen kummammista. Paskassa, joka ikinen. Minä en anna rasvo. Kyllä tältä rasvoa tullut, mutta ei se asti menettänyt. No, minä. Se ei tämä sitten anna sitä rasvoa, saatana. En perkele. En anna rasvua. Mä en merkillisiä nämä, kun ne ei anna rasvua, kun pitää. Perkele. Vaikka itkisit, niin rasvua ei tulisi. Ei varmasti mene rasva. Kyllä se tässä antaa, mutta annapa kun tuonne pitäis mennä, niin varmasti sillä ilmoinen helvetti. Perkele. Otahan nyt sitä rasvua. Anna nyt tulla siitä sitä saada. Ei tää onnistu. Aina antaa sitten se tekkö topyyttä. Perkele.
Perkele, liikkuville. Mennään kyllä liikkuu rasvoille sitten. Perkele. Tota, laitat koko kiristys. Tässä ei ole sitä eteen tai taaksepäin, jos se vähän virustuu. Mitenköhän sen saa? Perkele. Thank you.
Riikä se löystytte, saatana, tuossa jokki puntti. No paskasta akku on perkele. No on nyt on paskassa on rukkaset, saatana. Perkele. Pitikö tässä nyt semmonen tehdä, jotta tuo venttiil aukasta ennen tuota, kun ruppee pumppu. Kyllä vielä mieleen. Minä enkä ainakaan pärjää. Entäs tuo? No minä enkä, ei vielä vähempikään. No perkele. Mikä siihen 17 on tuo? Ja 13 eikä. No tietysti siihen väliin. Onko neljän? Ei tietenkään. No en varmasti. Pitäis olla joku helvetin välikoko. No voi persreikänä. No. Nyt on 16. Käykö se? No eikä sekä kyllä. Voihan helvetti näin kanssa. Mikä? Mä aukasen tuolla tällä, jos se ei muuta. No. Mittäkö se venttiil tuossa aukasta saada? Mä se auki. Kaan milloin viimeksi? Tuhan varmaan tehtaalla viimeksi aukastu koko. Se auki. Melkeinpä turha on sitä käännellä. Tässä tuo venttiin ilmeisesti kuitenkin saa tämä sitä auki. On tänne ruostuva ihan kumppu. Ei se ei auki. Voi vittu nähen kanssa saada. Ne on ihan ummassa tuossa, ei paska emmänessä. Ja paskasta akku. Nyt on hylsy avoimia. Onhan tuo. Onko tuo 14? Mä oon 14. Jompi kumpi. Tuo se käy. Elän. Lekaa tänne vielä. Sanna sen tuonne. Kiikko se koko höska auki. Pannapas nyt sinne. Se kyllä menee sinne sen kummin. Sen kummin menee sinne. Uuskokka, siinä on pasko valtavasti. Ei tule vittu mihin. Antako tämä yhtä? Tämä kumma värkki, tämä ei nyt anna yhtä tuota ilmon helvetin. Pilikalla sinne ilmoi, että en minä, tee se piekkä, en minä sitä saisi vielä laitettua semmonen. Minä vedän ilmat, ei tämän rottelon kanssa tule mitään, ei tule mitään. Ja tuolla ei tuas mene sitten. Ei varmasti mene, saatana. Ei tippuakaan. Tää saa kiristettyä. On paskana tuo kiristys. Nää adon mun tänne. Merkele. Pasko on niin saatanasti ensinnäkin. Voi vittu. Ei se toimi, ei se toimi. Ääääää.
mennään tänne, etkä osu vittu. Mä olin mä etänä sinne tuttaa. En mä näe nyt sitä sanoa, että liian lähellä. Etkä tule sitten niitä hommata. Pitää tuo paska auki. No on väärän suuntaan tuokin. Mutta pitääkö se tuo venttiin? Ei tämä no niin jäässä tuo, jotta se ei. Näin kun särkemällä saada. Siinä on yksi vaihtoehto. Mitenkäs se tämä on? Samalla tavallahan se on yhtä tiukalla, mutta on vähän pitempi tuotella. Jos se siinä on kerran, niin yrittäisi vetteä sitä tänne päin. Jolla tuolla kiiloisi, jotta se ei pääse tuonne päin menee. Jos se siinä on. Nää ajelen tuossa vähän eistä, kun paska puhe kamerastakin akku loppu, mutta et kuvoo kyllä sitä aina. Se kuvoo, niin minä ajelen tuossa hetken ees takaisin, niin näkee vähän missä se paukahtaa. Sillä biisin se paukuttaa. Helvetti. Hitsoisi semmosen topparin tuonne, jotta vetäis eteenpäin tuota tällä. Vai jokin muu vikaa paskalla sitten.